Lehdistötilaisuus 02 Interin tänään. Pelaajista paikalla Interistä Peter Oskana Koulis ja Kupsin puolesta kapteeni Petteri Pennanen. First of all, how do you think, how was the match today? My personal opinion is about the first half. We follow exactly the information that our coach give to the team, and the opponent in the first half, I believe only with high balls and stopped balls would be dangerous for us. We scored 2 goals. After in second half is normal Hoops to press. For the result we play in their home. But I believe in counter-attack, if we are a little bit more careful with one good pass, we can score more goals because we have too much space in second half. That was the first half, very hard press against Kups. Do you think so? Now the team is totally different than the beginning. All the staff, the coaching work about to give us information for better results, and if you see now, this is the 5th game that we take points. You must be very satisfied for winning today. It's very important winning today. Well, for us, is these 4 games is like finals. Until the end, we go forwards. It's not games for us. Okay, thanks, Petros. Thank you. Otetaan sitten Petteri Pennanen. 0-2, harmittava tappio. Inter, tuttu joukkue sulle. Pääsikö Kups tänään niin parhaimmalle? Ei ilmeisesti. Sai parhaimmalle päästä, jos hävitään kotona 2-0. Että aloitettiin peli kyllä ihan ok. Siinä oli hyvää painetta Interin päässä, mutta sitten en mä tiedä missä niinku vähän kaikilla tuntuu ajatukset jotenkin harhailevat, että ei oikein niin syötetty tarpeeksi palloa, mikä oli suunnitelma ennen peliä, että vähän liian helposti luovuttiin siitä, ja sitten se kama oli vähän onnekas Interillä, mutta ne pääsi vähän painamaan siinä, ja se ekan puolen loppu ei ollut kovin hyvä, ja sitten toisella puolella painettiin kyllä ja yritettiin, että paikkoja oli, mutta ei mennyt, että 2-0 ei missään nimessä tyytyväinen. Miten se ensimmäinen jakso, oliko se prässi niin kova siinä keskialueella, sinut kun pelattiin pois tavallaan? No en mä tiedä, oliko se mitenkään erityisen kova. Että just se, että me ei vaan tarpeeksi hyvin liikutettu palloa. Että kyllä siinä olisi ollut ihan selkeät tilat ja ajat pelata, mitä ennen peliäkin oltiin jo katsottu, että miten pelataan, mutta ei onnistuttu siinä. Niin, ja sitten oli toisella puolella oli hyviä tilanteita, ei vaan Lehtovaaran kanssa saatu palloa. Siinä oli monta tilannetta, se viimeisesti jäi se Turun. Joo, se jäi, että Jukan kanssa pelasin Turussa 3 vuotta, niin se kunnossa pysyessä on varmasti liigan paras maalivahti. Tänään se näytti taas, että se osaa ottaa aika tärkeitä koppia joukkueelle, mutta toki meidän viimeistely vaatii parannusta, että oli meillä kumminkin tarpeeksi paikkoja tehdä maalla. Miten loppusyksy nyt vedetään, millä ilveillä mennään nyt loppusyksy? Eikä pientä taantumaa nyt tässä nohtaa syksyn koettaessa. Keskikesän raikkaa siellä nyt vähän nyt tältä paljolta. Joo, no tulokset ei ole nyt, olisiko viimeinen 5 peliä ja tullut voittoon, niin ei tietenkään voi olla tyytyväinen siihen, mutta vedetään totta kai kunnialla ja niin paljon kuin jaloista lähtee viimeiset 3 peliä, että ei tuonne kentälle kannata peleilemään lähteä. Että ilman muuta lähdetään viimeistä 3 peliä voittamaan. Me ei ollut pelaajille kysymyksiä. Meidän Serkki Kuki tässä vierellä antaa Interin pelistä kommentit tänään, miten Inter pelasi tänään. No totta kai, että aina tässä vaiheessa ja tällä hetkellä niin kaikki mikä on tärkeää, ne pisteet, että totta kai valmentajana aina haluaa parantaa pelejä ja pelaa paremmin, mutta eka puolen aika oli hyvä esitys meille ja sitten tokan jaksolla, että me mentiin niin kuin ihan toinen joukkue, että
että mikä oli eka puolen jälkeen. Ja kyllä mä sanoin tuosta pelin jälkeen, että jos et saa itse luottamus, sä oot vieras joukkueena ja johdat 2-0, niin tuommoisen pelin, niin jos et saa itse luottamus ja uskaltaa pelaa tokan jaksolla, niin varmasti tuommoisia iltoja ei enää kovin kauan kestää. Okei, nyt ei ole monta peliä jäljellä, mutta me lähtiin niin ihan liian turhaan suoraviivasta ja KuPSilla oli aika paljon palloa niin pysyy ja tulee niitä tilanteita totta kai jo ja tiedetään, ne on valmisia, niin, mutta puolustui hyvin. Niin, viides tappioton peli takana ja ilmeisesti koko ajan mennään parempaan suuntaan Interin Davis pelin suhteen ja tulostin suhteen. No totta kai, että mä oon varmaan aika monesti sanonut, että tämä maaottelutauko teki meille erittäin hyvää, että me saatiin aika monta treeniä alle siihen maaottelutauossa ja nyt niitä alkaa näkyä, että totta kai sit ei ihan heti niitä rupea näkymään, mutta nyt tämä joukko menee eteenpäin ja tulokset tulee mukana ja mitä enemmän pisteet saa, se joukko kasvaa itse luottamuksen ja onhan tässä on hyvin pelaajia, että totta kai, että tällä porukalla niin pitää lähteä yrittämään voita joka peli. Niin, Petros sanoi tuossa, että jokainen peli on finaali. 2 pistettä eroa sinne HIFKiin ja lähdetään tietenkin voittamaan loppupelejä. Oletteko viiva yläpuolella, kun sarja loppuu? Kyllä mä uskon siihen ja mä oon koko ajan puhunut meidän leirissä, että hoidetaan omat pelit niin ihan sama miten. Meidän ei kannata ruveta ja hirveästi keskityä, mitä muut tekee. Että mun mielestä me mennään peli kerrallaan, jokainen peli meillä on finaali ja tämä tilanne tällä hetkellä näyttää hyvältä, mutta se on vain yksi peli ja nyt siirtyy katset siihen seuraavaan peliin, mikä on Kevin kotona. Niin, vielä kysyisin tästä Tampora Adamasta, minkälainen hänen tilanne on ollut? Taitaa olla 3. peli vasta tänä vuonna. Hän on pelannut vähän. No Adama on ollut tosi hyvä. Nyt kun mä olin siellä, se on ollut 2 viimeistä viikkoa ollut mukana ja treenannut erittäin hyvin ja sillä on erittäin hyvä asenne ja sen takia se oli tänä avauksessa. Että kyllä täytyy sanoa, että mulla on ihana tilanne tällä hetkellä, että joukko alkaa olla kunnossa ja tuossa tänä aamulla palaverissa, kun mä ilmoitin avauskokoonpanon, siinä oli pari kaveria ja oli ihan tyytyväisiä, että ne on ollut penkillä, mutta tämä on se, mitä voi aina toivoa, että ne on kaikki kunnossa, kaikki haluaa pelaa ja se on erittäin hyvä merkki. Kiitos Sehki, annetaan Rapalle sitten puheenvuoro. Niin, Inter ei tällä kertaa voita, miten sä toimitoit peliä? No, mun mielestä Pete pisti aika hyvin puhkaisen, että se meidän ensimmäisen puolen pallollinen pelaaminen oli heikkoa. Meillä oli tarkoitus pelata selkeä päätä, mistä me pelataan. Ja vaikka Inter oli suht tiivinä, niin sinne pitää olla nyt sitten pelirohkeutta tai uskallusta pelata. Että turhaan muutama pelaaja tein niin joku uskaltanut tai sitten on vain ettei kykene pelaamaan sitä, että selkeästi meitä huono palveluista pelaamista mun mielestä. Toinen asia, mikä ero, että me tuodaan iso määrä, isolla ajan paikkoja, mutta kai toisen puolella, kun Interi johtaa, niin vieressä puolustaa vähän enemmän. Ja saadaan selkeästi maalipaikkoja, sitten jos ei saa maaleja niistä tai ei pysty viimeistelemään, niin sitten voi voittaa. Niin ja ehkä suht helpolla nämä maalit meni kuitenkin vastustajamaalit, että ehkä semmoisia normaaleja, pieniä huinahduksia siellä täällä tuolla ja kompasteluja. Ei semmoista normaalia ehkä tälle kesälle. Ei. Ei mitään enemmän nyt siellä ole niin palveluksen pelaamisen eikä nyt tuohon puolustusliitytä. Niin ihan yksinkertaisia asioita, mitä on käyty miljoona kertaa läpi. Ja sitten toinen puoli varmaan toinen asia tai tärkeä asia, millä Interi oli tänään valmiina, niin se on niin tuolla mentaalipuolella, että on olet kovana siinä mentaalipuolella, olet valmiina laittaa itse asiassa koko joka pallon ja se tuottaa tuloksia totta kai näin syksynä. Ja siellä näkee, siellä on Helsingin IFK Interi ja ne ketkä taistelee elämästä, niin jalka liikkuu kadoverä enemmän kuin muilla jengillä. Ja mun mielestä on tosi huono meidän joukko, että siitä mä annan huomenna palautteen. Mä en ole siihen tyytyväinen. Okei. Palautetta odottaessa. Hyvää jatkoa Seppi. Kiitos. Samoin.